Pauli Eskelinen, Veholta Mercedes-Benz henkilöautot, jossa toimin tuotepäällikkönä nyt auton myyntipuolella. Tulee toimeen erilaisten ihmisten kanssa. Verkostojen merkitys on varmasti suuri. Ei kannata ajatella niin kuin myöskään liian suuressa mielessä, että kun mulla ei ole verkostoja, vaan ihan kavereiden kautta. Eli jos on jossakin paikassa onnistunut ja näyttänyt kykynsä, niin kyllä se sitten se viesti kulkeutuu eteenpäin. Sellainen, jossa on tietysti perusasiat kunnossa, mutta jossa on jotain sellaista, jolla erottuu myös muista. Kannattaa etukäteen miettiä omalta osalta, että mitkä on ne omat vahvuudet. Toisaalta kannattaa etukäteen myös miettiä, että kenties, että mitä heikkouksia minulla on. Sekin on rehellisyyttä, että kertoo sen. Ja itse kullakin meillä on heikkoutemme. Että jos mä sanon, että mulla ei ole heikkouksia, niin mä valehtelen. Kuitenkin ne on suhteellisen perusasioita vastavalmistuneelta. Perusasiat tietysti siellä hakemuksissa ja plus sitten ne käytännön tilanteessa just se sosiaalisuus kykenee tulemaan erilaisten ihmisten kanssa toimeen. Ja sitten semmoinen niin kuin voi sanoa, into ja uteliaisuus. Edelleen sanoisin, että kun työssä oppimista on kyse, niin ei edellytetä mitään supertaitoja. Sosiaalisuus plus käyttäytymistaitoja ja täsmällisyys. Sitten semmoinen yleinen luotettavuus ja käyttäytymiseen liittyen, varsinkin jos ollaan asiakkaiden kanssa tekemisissä, niin se, että osaa keskustella asiakkaiden kanssa katsomalla heitä silmiin ja hallitaan kiitos ja anteeksi oikeassa paikassa, niin ne on vaan tärkeitä asioita.